No niin, hyvää pyhäpäivää vaan. Nyt olisi pyhäpäivä. Ja sitten huomennakin on pyhäpäivä, kun on se loppiainen. 6. tammikuun 6. päivä, niin sitten on pyhäpäivä. Kaupat on kii. Eikä tässä oikein ole, mitä tässä tekisi tänään. Semmosta, kun kaupat on kiinni, niin tietysti jos... No, täällä on onneksi toi yksi kuljun kartano. Se on aina auki. Vaikka olisi mikä pyhät, niin se pitäisi olla kyllä auki, mutta... Muuten on kyllä ihan niinku mitähän sitä laittaisi safkaa tänään, laittaisiko, joisko rypsiöljyä ja jois sen päälle kahvia. Joo, mä en oo keksinyt tässä oikein mitään ihmeempää. Tässä nyt, kun katsotaan nyt, että mitä mä tässä laitan safkaa tänään. No, täällä pitäisi tiskatakin ja tällaista, onko mun toi... Olihan se tossahan, se onkin. Kahvikuppeli on siinä. Joo, mä nyt jo rupesin tässä laittelemaan pientä safkatynkää, kun mä en keksinyt muuta. No, tää kaikki nyt lentää noin. Eli safkana mä laitoin tohon nyt jo miniporkkanoita. Tulemaan siihen sitten miniporkkanoita nyt hetkeksi. Kun ei nyt muuta nyt löytynyt pakkasesta, mulla ei muuta ollut kuin miniporkkanoita pakkasessa. Ajattelin niitä laittaa sinne hetkeksi, sinne tohon. Ottakaas nyt, kun mä saan tän. Eli... Miniporkkanat. Näitä sanotaan pikkuporkkanat, mutta mä sanoin miniporkkanat. Rainbow-tuotteita, niin niitä tohon. Tohon sitten, ja sen jälkeen mä lisään sinne täältä vähän makarylliä. Eli nyt tällä kertaa syödään makaronia ja pikkuporkkanoita. Joo, mitä se tästä nä... Joo, ei tässä sen, kun hyvää niin kun pyhäpäivän sunnuntaita vaan tästä kaikille. Ja tästä tulee oikein tämmönen nopea, maistuva, nopea ateria sitten, millä taas pärjäilee ja tällaista. Ja kun ei oikein ole kaupassakaan kunnolla muistanut tajuta käydä silloin, kun me käytiin tossa, niin ei täällä oikeastaan ole mitään sen ihmeempää. Tää on aika tyhjältä näyttää. Tässä, niin ei tässä sen ihmeempää, että aika tyhjältä täältä näyttää täällä jääkaapissa, mutta tällaista. Joo, kyllä se tästä. Ei muuta kuin hyvät pyhäpäivä sunnuntaita vaan kaikille ja tällaista. Niin kyllä se tästä kohta hyvin lähtee tääkin sitten taas käyntiin tääkin. Päivä tässä sitten ihan mukavasti menee tässä pienen ruoanlaiton ja tämmösen aamuisen tai sen touhuumisen kanssa. Jep! Joo, mä rupeen tästä touhuamaan ja tällaista, niin tästä se lähtee. Ei kun... No niin. Nyt sitten kun saadaan nämä makaronit tonne, niin tulee hyvää.
noin. On vähän pikku kattila, mutta kyllä se varmaan tästä riittää, tää pikku kattila, hyvinkin. Joo. Kyllä se tästä. Ja sitten sinne voidaan heittää vähän tästä mausteita. Meillä olisi testissä ehkä tällaista voisi laittaa. Sitten ei avattu vielä ja sitten olisi pizzamiksia, mutta niitä mä en tarvitse vielä laittaa, mutta laitetaan tästä nyt tällaista. Wow! Noin, tuli vähän ei tullut liikaa. Ja sitten vähän karjakin joukkoon sinne. Curry kastiket, curryja, noin. Noin, kyllä siitä sitten ihan hyvä tulee. Makua antamaan sinne sitten, noin. Tällä kertaa tällaista safkaa ja näihin makaronimaisiin tunnelmiin. Täältä, tähän.